esiin divisiona finaali. Pois numero 9 Mosulu ja 12 Milkeeps Devil. Lop 3 tota fyra spelet set ready updating dagens du andra strukna numra New York 12. Lähtöota liikkeellä ja starttiin runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään 1 Great vahvasti liikkeelle, hyvin avaa myös 4 Lucky Line Crocco ja sen rinnalla 5 Kallella Kingswing ja ulkoalataa 6 Carlos Larenta. 4 rinnan mennään ensimmäiseen kaarteeseen ja 1 Great puolustaa johtopaikkaa. Ulkoa edelleen vahvasti 6 Carlos Larenta, se on nyt kolmannella ja saman tien etenemässä johtavan rinnalle ja kyselemään kärkipaikkaa ja sehän irtoaa näin 6 Carlos Larenta johtoon. 1 Great seuraa johtavaa, 4 Lucky Line Croc on siirtynyt kolmanneksi sisälle, 5 Kallella Kingswing ravaa sen rinnalla toista rataa ensimmäisenä. 0,95 on avaus puolikassa. Puolitoista kerrosta matkaa maaliin ja jälleen kärkipaikka on vaihtumassa. Siellä 5 Kallella Kingswing, kakkosuosikki, hakee johtopaikan. 6 Carlos Larenta seuraa johtavaa, 1 Great on kolmas sisällä ja nyt toisen rallitka veteeksi on kiertänyt 10 Flynn Boko ja se samantien vaatimaan kärkihevoselta vauhtia. Ollaan kartumassa etusuoralle ja kärkipaikka on vaihtunut useampaan kertaan. Nyt sitä puolustaa numero 5 Kallella Kingswing ja sen rinnalla 10 Flynn Boko. Etusuoralla tullaan, 6 Carlos Larenta jatkaa johtavan takana. 1000 metriä kärjelle se mennään aikaan 13.0. 16 tonni puolikas, mutta kova väliaika tonnille. Lähdetään viimeiselle kierrokselle. 7 ruuni toisessa ulkona, 3 ulkona, 3 editor rapida, 14 rataa pitkin, 2 sama se ja 5. 11 Victoria Nipse. Tallikaarteesta on runsaat 800 metriä matkaa maaliin, 3. sisärataa jatkaa 1 Grade, 4. puolestaan 4 Lucky Line Croc, purkan päättää sisärataa pitkin 8 Glorious First. Viimeistä kertaa takasuoralle 5 Kallella Kingswing haki. Ensimmäisellä takasuoralla lopussa loppujohtopaikan 6 Carlos Larenta jatkaa sen kannoilla. 10 Flynn Boko toista rataa ensimmäisenä. Kolmas puolikas kärjelle se mennään aikaan 17.0, mutta nyt vauhti on hyvää varsinkin ulkoradoilla, kun 3 Editor Rapida suosikki pyyhältää johtavan rinnalle. Ja saman tien kärkeen, kun ollaan loppukaarteessa 400 metriä matkaa maalin, 3 Editor Rapida johtaa. 5 Kallella Kingswing kakkosuosikki pysyy sen vauhdissa, muut alkavat jäädä. 300 metriä matkaa maaliin ja 3 Editor Rapida, sillä on hyvä vauhti päällä. 5 Kallella Kingswing on jäänyt 10 metriä, muut siitä parikymmentä metriä. Kolmanneksi on kirinnyt 11 Victoria Nipse. 3 Editor Rapida jatkaa kärkipaikalla. 5 Kallella Kingswing tulee uudemman kerran, tekee hyökkäyksen, mutta 3 Editor Rapida pitää tilannetta hallinnassa. 5 Kallella Kingswing on kakkosena ja kiritilaa saanut 8 Glorious First. Kiri kolmanneksi, ykkönen on 3 Editor Rapida. Päätös puolikas aikaan 11.5. Neljännen lähdön esittelyyn 9 minuuttia. New minuutter till defilering lopp 4. Kolmannen lähdön Fintac kyvyt esiin divisiona finaalin voittaja on numero 3 Editor Rapida. Kohti seremonia kehä astelee numero
3 Editor Rapida, joka vie kyvyttäisiin divisiona finaalin niminsä uudella hienolla ennätystuloksella 13-6. Hevosen kasvattajan JHB Holding BV omistaa Suvelantaalle Jyväskylästä. Dimitri Hedman valmentaa Henri Bolström ohjasti oikein paljon onnea. Ja voittaja hevoselle on Fintac lahjoittanut loimen. Ja kolmannen lähdön tulojärjestys on 3-5-8-3-5-8-Ornigsfeld-Imol-Lop-3. Ja seremoniakehässä voittajaa odottavat onniteltavaksi Fintacilta Dennis Marquez, Torgeir Hagman ja Taavi Tonttila. Jokohan olisi rauhoittunut, Editor Rapida. No niin, aivan vauhdista pitää vaihtaa vai? Kaasu pysyy edelleen, no ei nyt ihan pohjassa, mutta kuitenkin jollain lailla päällä Editor Rapidalla. Ja vauhtia riitti myöskin lähdössä. Henri Bolström, jos mennään kiihdytykseen. Saatte paikan kolmannesta ulkoa, miten alku sujui. No joo, että kunhan ekaan päästiin vaan pari jonoa, että siinä, kun se ei lähde oikein kovaa, kun se tahtoo painaa niin paljon tuossa lähtiessä, mutta sitten kun pari jonoa päästiin ja vauhti oli reipästä, niin se oli suosi kyllä meitä koko ajan. Takasuuralla reissuun ja loppuhan oli leikin tekoa. No joo, se oli kyllä, että se lähtee heti, kun käytetään vapaleraalle, niin ihan täysiä ja ei kyllä helposti keulla, että korvat kiinni tuli maaliin, että voimiakin jää vielä jonkun verran. Olet tätä nyt pari kuukautta ohjastanut ja sillä 4-1 jo nakutellut. Miten hyvä hevonen? No se on oikein hyvä, että se nyt lähdetään rauhoittumaan päin, että pikkasen kun vielä rauhoittuu, niin sillä kyllä pärjää pitkälle, että selästä se on vielä kohtunut ajan, mutta vapaalta raalta niin sitä ei pysty vielä oikein hallitteen, että toivotaan, että pikkasen vielä rauhoittuisi tosta. Onko ennen lähtöä ongelmia tuosta kuumuudesta? No ei ole, että se malttaa mennä hiljaa, mutta se ei malta niin tuossa hölkkää mennä, että sillä vähän ruuvilähtöjen ajettava aina tuossa yksi erikseen, että pikkasen sen kanssa kun selvii, niin kyllä sen kanssa sitten selvii, että ei se, mikä, se on vaan ei, niin kuin yli-innokasta, ei se hullu ole missään nimessä. Oletko muuten ennen ohjastanut 5-1 yhtä helpolla? En ole 5-1 yhtä helposti. Et silloin kyllä ei vetty ihan hampaa tirvessä. No vielä loppuun vähän yleistä tunnelmaa. Nyt sujuu hienosti. Huhtikuussa ajoit 20 voittoa ja olet ajaja liikan kärkikymmenikössä. Mitä ajatuksia? No ei, nyt on kyllä mennyt niin kuin viime kuukaudet tosi hyvin ja parempia hevosia tietenkin ollut, että niillä on päässyt ajamaan ja sitten on onnistuttu. Että kyllä tälleen nyt on kevät on mukavaa aikaa ainakin tällä hetkellä. Okei, onko mitään lähiajan tavoitteita? No ei mitään erikoista, että ajetaan kilpaa säännöllisesti ja katsotaan, miten menestys tulee sitten. Hyvin näyttää tulevaa, ei muuta kuin onnea. Joo, kiitos paljon. Henri Bolström ja Editor Rapida, kolmannen lähdön vakuuttava voittaja valjakko. Esittelyn on aikaa nyt 4 minuuttia. Defilering om 4 minuuttia. Tässä totopelitulos lähdöstä 3. Editor Rapidan voittaja kerroin 2.02. Sijakertoimet 1.38, 1.69 ja 4.90.